Alkaa hyvä hengitellä. En mä tiedä, mut meinaako, että makkarat paistuis tässä. Kyllä, niistä tulis semmosia Danin mieleisiä makkaroita. Niin ja Valtterikin varmaan tykkää. Niin. Turbogrilli karbonaattimakkaroita. Kyllä. Missä kaikki? Tai näistä varmaan paljon. Voi vitsi, kato kuinka kuumaa toi metallikin on tossa päällä, kun ihan vaan tälleen painat läpi. Mä vähän veikkaan, että nyt me ollaan saavutettu tätä tasoa, mitä... Voi vitsi. Mä otan videon. Sinne meni tölkki. Oi vitsi, hanskat sulaa. Äiti, miksi sä menet siihen?